Anni Fitness-blogista. Anna mun treenaa blogista. Entiset ja tulevat huippupesäpalloilijat. Me ollaan Kiteellä rantakentällä. Täällä siis pelaa Kiteen Pallo Superpesis joukkue myöskin ottelunsa. Me ollaan Anninkaan viimeksi pelattu täällä varmaan yläasteella liikatunnilla. Hirveästi on käyty kattamassa pelejä. Oukkidoukit maksoi 10 penniä kappale. Eilen just kun oltiin kattamassa pesäpalloa, niin voimakkain kokemus ehkä oli se, että vitsi, että nyt on aikuinen, että nyt saa ottaa kioskilta kaiken minkä haluaa. Että voi vaan niinku omalla rahalla ostaa. Ja me ostettiin tosi paljon. Niin ostettiin. 2 eri kertaa popcorneja. Osa harrasti pesäpalloa ja ne oli siinä tosi hyviä. Ja sitten oli niinku meikäläinen, joka ei harrastanut. Huonojen ja hyvien niinku välinen tasoero oli ihan älytön. Yleensä 3 hudia ja paloa. Saiko 3 hudista palon? Tästä tulee kauheeta. Mailan piti tulla jotenkin... Tässä varmaan hartiatasosta täältä niin kun... Pallo on kevyesti sormilla, ei nyrkissä tai muuta. Ettei se saa niin kuin kauheesti. Tässäkin oli kai joku oma tekniikkansa. Sitten suoraan ylöspäin. Mikäs oli näky? Mites se menee? Jos tulee väärä, niin se on taktisesti väärä. En oikeesti en tiedä yhtä. Niin kuin jotenkin näin. Yhtäänhän oikeastaan mä en saanut semmoista, mikä olisi ollut niin kuin laillisia lyöntejä oikeassa pesäpallossa. Mailla lähti eteenpäin, pallot taaksepäin. Niin. Hyvä! Yes! Tuo vaikka vielä kertoo. Oi, taas oli laiton. Mutta Kevili lähtee sen perään, mikä ei ole lainkaan oikea reaktio tästä pesäpallossa. Jotenkin, miten Sillehän ne tekee näin ne tekee Superissa. Ja muista. No niin, sehän oli täysin. Sasu nyt äkkiä kameroiden kanssa tänne. Yes! Hei! Oi! Tää alituinen takalaittomien riski on tietysti olemassa. Ihan mielettömiä. Ui vitsi! Nyt ollaan voitettu tuo toinen näkymättömien ihmisten joukkue kyllä 6-0. Ja Anni ajattelee, miten me ollaan voitettu itsemme. No sepä tuo tosiaan. Pallo ollaan osuttu, ollaan saatu se myös kiinni. Ollaan juostu kunnarit molemmat. Saatu yleisöä. Sanakiiri tuonne kylille, että Kyllä. täällä on peli käynnissä. Niin pittelee yleensäkin jutut riippuu, niin kyllä. En tiedä, voinko enää itseänikään huhtilaiseksi tämän jälkeen nimittää. No et voi, se on kunnari huhtilainen. Joo, ja tässä on sitten Superpesissä rasti. Kyllä, niinpä. Onko millään muulla joukkueella sponsorina metallibändiä? Tuolla on iso Nightwishin logo muuta. Näin. Mut siinäpä se kiteytyykin aika hyvin. Pesäpallo, Nightwish. Niin. Siinä se on. Sitten on vielä Kitteen kirkos. Moninkertaisesti niin kuin positiivisesti yllätti tämä kokemus ihan kaikkinensa. Nyt tästä voi taas henkisesti vahvempana ihmisenä lähteä jatkamaan niin kuin elämää eteenpäin. Kyllä. Joo. Lisäksi meillä on tuolla eväät. Mä itse asiassa luulen, että siis koululiikunnassa on ollut se ongelma aina, että ei ole ollut eväitä. Joo. Ne parantaa kyllä ihan hirveästi kaikkia lajeja. Jep. Joo. Siis sehän vierii melkein takalaittomaksi. Mä en tiedä toimiiko se niin. Se ei toimi noin, mutta se oli mukavasti sanottu. Mä joudun taas Superpesistä joukkueeseen, kun ne näkee tän videon.